Hei lukiolainen. Tarvitset läppärin. Pädi ei opiskeluun yksin riitä. Se johtuu siitä, että sähköiset ylioppilaskirjoitukset tulevat ja niissä kokeet tehdään kannettavalla tietokoneella. Mutta mihin muuhun kannettavaa tietokonetta tarvitaan lukion arjessa? Kouluilla on paljon käytössä sähköistä materiaalia ja erinäköisiä verkko-oppimisympäristöjä. Osa näistä voi käyttää vaikka puhelimella. Mutta entäs sitten kirjoittaminen? Kirjoittaminen on hyvin suuressa osassa ylioppilaskirjoituksia ja siinä ei kannattaisi antaa muille tasotusta. Kannettavassa oleva hyvä näppäimistö onkin kaiken A ja O. Monet lukiot ovat meitä pyytäneet ottamaan lukiolaiskannettavan myyntiin suoraan lukiolaisille. Aiemmin olemme myyneet niitä vain suoraan kouluille tai kunnille. Lukiolaiskannettavassa on laitteen lisäksi kaikki tarvittavat ohjelmistot, joita käytetään myös ylioppilaskirjoituksissa. Pakettiin kuuluu myös tuki- ja päivityspalvelu, ja laitteen mukana tulee 3 vuoden laitetuki. Yhdessä tämä paketti on lukiolaiskannettava. Se ei ole paras mahdollinen laite henkilökohtaisen huvikäyttöön, mutta se on paras kovan luokan opiskeluväline.